Juonala nimenomaan selitti mulle, että äänestin mä miten tahansa, taalasmaat vaihdetaan natsiyhtiö ennemmin tai myöhemmin. Ja tässä tapauksessa todennäköisesti ennemmin. Hei, kai sä käsität, että mä äänestin yleisesti homoteloituksen puolesta, enkä taalasmaita vastaan. Ja mä en käsitä, että taalasmaat ottaa tää jotenkin henkilökohtaisesti. No mä kyllä käsitän ja hyvinkin. Miten sairasta? Eikö sun mielestä ole lapsellista, että Seppo tulee mua rapussa vastaan, eikä sano, että iso penikseni auki toiletissa? Kannattaiskohan välillä miettiä, miltä Sepusta mahtaa tuntua? Hei, mä menen nyt. Hei, minne sä meet ja monelta sä tuut? En mä tiedä vielä. Mä tuositko tuon? Terve menoa vaan! Moi! Tulisit sä jatkaa, kun mun pitäis lähteä töihin? Ismo. Tomo! Kalle. Voi helvetti! Tässä oikein tiedä, mitä tässä sanois. Nussi hevosta! Se. Hienoa nähdä. Iloinen yllätys. Voin Kalle. Mihin saa aikaan sua? Voin raiska. Ai jaa. Eiks mun kotitulo ollut mitään? Tai mun? Ei. Tietysti. Oot sä ihan just tullut? Mun suuhun. Joo. Ihan tässä. Melkein suoraan. Just. No aiot sit tappaa itses. Mä nyt en tiedä sitä vielä. Tää missä... Kuussa! Missä aiot asuu? Miten niin? Siis mikäs kysymys toi nyt oli? Kallehan tulee kotiin tottakai. Tietysti. Vai mitä sä tarkoitit? Niin. Kalle asuu. Meidän kellarissa! Missä rotat ja torakat syö Kalle perä suoleen! Sehän on selvä. Oliks ihan pakko? No mitä vittua? Mä nyt taas on tehnyt. No eikö se nyt ollut ihan itsestään selvää, että Kalle tulee himaan asumaan? No mähän sanoin, että... Sehän oli vaan vitsailua! Niin, nikottelit vaan vähän turhan pitkään ennen sitä. No en mä oikein itekään tiennyt, mitä se... Vitu! Ja... Purvipodalus! No mäkin yritin sitä sille vakuuta. Se on vaan nyt niin herkillä kaikesta, mitä sä sille sanot. Miettis vähän pidempään, joka avaat suus. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni! No niin, Mia. Ootsä nyt tyytyväinen? Mitä? Mitä mä nyt oon tehnyt? Sanon Sakun pää jotenkin niin sekasi, että se on häipynyt salaa Prahaan. Minkä takia? Sua etsimään! Mulla ei oo mitään tekemistä tollasen kanssa. Niin kuin me ollaan ponnisteltu, että se poika sais kunnialla lukionsa päätökseen. Ja sit tuut sä ja kaikki on taas sekas. Syö paskaa! Lyhdyssä! Miten niitä kaikki on Mia syytä? No ton perään se sinne meni. Kesken kaiken. No justhan sä kuulit, että minä olen raiska. Ja Saku pesäpallomailla kanssa. Niin, tässä lukee. Se on ihan mun ja Saku välinen asia, miten Saku sulle sekoilussa selittää. Turha sun on siitä hevosta syyttää. Hevosen kanssa. Kiitti, Faija. Se oli totuus. Usko se jo! Olis tosi ihana nähdä, että sä joskus puolustasit Kalleekin tolla lailla. Otatko turpaas? Isäpappa tarjoaa. Mikä rompaa? On tossa edellistäkin jäljellä. On melko pieni kyrpä. Varsinkin jos aikoo kadulla nukkia. Ja eikä se kellarikaan taida mikään maailman paras paikka olla. On se parempi kuin ei mitään. Ei, Kalle. Totta kai se voi... On! Usko pois. Nuora! Taisi tulla vähän myöhään toi tarjous. Sä oot vaan homoilu. Nyt ihan väärin. Ai jaa. Eli sulla ei siis oo yhtään mitään mua vastaan. No ei tietenkään. Vaan sun penikkä! No, kiitti vaan, mut on mulla paljon frendejäkin, joiden luokse mä voin mennä nukkuun. Mä te ette lähde mihinkään! Helvetin sperma ärpäne! Iljettäviä homoystäviä.
joiden luona muut kieroutuneet voi yöpyä. Voi herra jestas. Täytyy myöntää, että oikein kateeks käy. Juo loppuun, siinä ei ole hiviä.